No niin, hyvää sunnuntaipäivää taas. Tehdään tämmönen puhuttelukooske video, keskustelukooske, mikä tää nyt voi ollakaan nimekään. Joo, eilen oli Arkraikin miitti ja siellä oli itsekin paikalla, aika moni varmaan näkikin mut. Ainakin neljä ehkä kyllä moikkaamaan. Hyvin usein kävi siitä mun mopon edestä kattoa ja sit joku sanoi, että onpa sieno kulmaraviskiska jotain muuta vastaavaa. Anyway, Pukinmäkissä nimittäin. Ei Pukinmäkeä, vaan Alakin Tikkurin mäkissä. Sitten alkuviikko meni flunssassa, et siitä ei ole paljon kerrottavaa kyllä. Mikä nyt töissä kotiin sairastelemaan siinä, se meni alkuviikko. Mikäs tällä viikolla oikeastaan on tapahtunut mulle? Ei oikeastaan mitään kummallisempaa. Tämmös no ei nyt uudehkos, mun kaveri, minulle uudehkos. Nahkasohvat tuli. Siinä on yksi kone, joka pitäisi vetä romuttu mulle, kun sillä ei tee mitään. Tommosen kuulasen mun eräs ystäväni osti. Ja. Sitten, joo, ei siinä oikeastaan ole mikään. Sitten tässä nyt tulevalla viikolla meinaa tehdä 1, 2, 3 videoa ainakin. Sen mä kyllä lupaamaan. Yksi on saanut semmonen, että mä tekisin yhdessä käyttäjästä arvostelun. Kerrikoin se minun mielipiteikäs käyttäjästä ja niin poispäin. Kun se haluaa, että mä vähän kerron sen kanavasta. Mut se tehdään sitten tässä ensi viikolla. Sitten mä taas teen semmosen, missä mä puhun varmaan sen 20 minuuttia semmosen videon, että miten voi mielipiteistä periaatteessa tinaskella. Ja niin poispäin. Nyt tämmönen esimerkki, jonka mä annan kyllä siinäkin videossa, on ehkä, kun on nurmikko. Siinä on jotain vähän isompia kiviä. Jos se ympyrässä on leivätty silleen, että siinä ei kasva ylimmäs seinää, se on minun mielestä se on kaunista. Mutta koska mielestä se on todella rumaa. Miksi pitää noita kiviä? Ne on vaan pelkkiä kiviä, hei. Tai joku valokuva. Että siinä on joku, että se on minun mielestä on todella kaunis, mutta toisista mielestä on todella rumaa. Sittenhän semmonen juttelunvideo. Ja katsotaan, jos saisin jonkun toisen ihmisen siihen myös juttelee. Vähän hänen mielipidekään siihen sanomaan myös. Ja sitten mun pitäisi tehdä joku kolmas video, jonka aihe mä nyt unohdin, mikä oli äsken mielessä. Se on se juttu, kun sama pää, samat kesät talvet, niin ei kaikki pelaa. Niin, videoarvostelu. Mä kävin katsoa viikko sitten yhden videon. Sen takia en päässyt siihen Espoo-miittiin. Two Weekers-miittiin. Joka on nyt taas viikon päästä lauantaina. Niin täytyy sinne sitä vaan katsoa meininki siellä. Mikä se näyttää. Mutta näihin kovia tunnelmia tällä kertaa. Ensi viikolla luvassa videoita taas. Moi!